Juvan markkinat aamulypsyn hengessä. Laitetaanko aamulipsyannos? Aika rajusti ottaa tää nopeasti pitää. Kuusia. Aika nopeasti ottaa tää kypsyä. Muikkuja. No niin, kova tuli alla. Makkaraa. Ja sipulia. Laitetaanko kastiketta? Ole hyvä. Voittaa parhaimmankin steikin. Eikä siinä vielä kaikki. Annokseen kuuluu myös jälkiruoka. Ja kahvi. Ei se hirveästi löydy. No. Mä nyt ymmärsin väärin. Mitä tää? No, miettikää vaikka tässä, että te näette tavallaan niinku kaiken tässä näin. Ja mä en tiedä teistä kuitenkaan lopulta mitään. Ja juosta vähän no, tää on... Että minäkin kuuntelin tuota aamulypsyä, sehän on mukava radio kuunnella. Ja tällä kun on reissumiehenä kulkee ympäri Suomea, niin silloinhan niitä radio-ohjelmia tulee kuunneltua aika paljon. Että aamulypsylle vaan kaikki. Se päivämäärä, milloin mun piti tulla, ja sitten mulle kerrottiin, että mä oon kokeilla, mutta kuitenkaan ei ole ihan puolustuksia riittävillä. Mä aina miettii, mitä se oikein on, jos mä ajattelin, että no on se sitten se opiskelu, ja mä kävin sitten Baltikan avoimilla yliopistokursseilla sopimusmaatiassa. Täälläkin kuunnellaan